No tervetuloa taas Tajun kanavalle. Ja niin kuin aina, tänään käydään todella tärkeitä läpi. Elikkä, mikä nyt kaikille yrittäjille kuuluu, niin sun brändin rakentaminen. Miten saat sun brändistä brändiin? Se on tosi tärkeä asia, joten ei muuta kuin lähdetään menee. Eli sun pitää miettiä, että mikä sun brändin identiteetti on. Siitähän se kaikki lähtee. Eli jos sä kuulet vaikka sanan Apple, niin sä tiedät heti, että he tekee puhelimia, se on tämmönen teknologiayritys, niillä on tämmönen niin vaikka niinku luksus, tämmönen niinku high-end tuote teknologiassa, kehittyvän innovaation tapaisen teknologian kehittäjä, suosituin tai semmonen niinku tavallaan niinku se brändi on niinku tunnettu ja sä tiedät tasan tarkkaan mitä se brändi tekee, mitä se meinaa ja minkä takana se seisoo. Sun pitää laittaa vaikka ranskalaisilla viivoilla johonkin notepadiin tai johonkin sun brändin arvot ja identiteetti. Eli mitä sä haluat sun brändi edustaa, mitä sä haluat sun brändi tavallaan ajaa takaa, mikä sen tarina on, mitä se tekee ja mitä se haluaa saavuttaa. Siitä se kaikki lähtee. Mennään seuraavaan. Lyhennettynä siis, mistä ihmiset tunnistaa sun brändin. Elikkä seuraavaksi. Meillä on sun brändin visuaalisuus ja viesti, minkä viestin sä haluat antaa niille, ketkä tietää sun brändin tai kuulee sun brändistä. Mikä on se viesti, minkä sä haluat antaa? Ja visuaalisuudella tarkoitetaan sitä, että minkälaiset värit sun brändin logossa on, minkälaiset värit sun verkkosivulla on sun vaikka liikkeessä, minkälainen design siellä sun niinku fyysisessä liikkeessä on tai verkkosivuilla, verkkokaupassa, sun tuotteissa. Tavallaan tästä tulee taas tää väripsykologia hyvin tarkasti niinku käyttöön. Se on todella iso asia, kun tehdään brändiä ja muutakin mitä vaan yritystä. Eli jos sä haluat vaikka, että sun brändi on semmonen tosi iloinen ja tavallaan leikkisä, tavallaan semmonen niinku iloa tuova, niin sitten ehkä kirkkaita, positiivisia värejä, kuten keltaista voi käyttää siihen. Jos sä taas haluat, että se on semmonen arvovaltainen, arvokas ja tyylikäs, niin siinä vaiheessa kannattaa käyttää jotain tummempia, elegantteja värejä. Esimerkiksi jotain tummansinistä, tummanvihreätä, kultaista, tämmöstä. Ja sun logo pitää olla kans sen mukana, eli sanotaan vaikka, että jos sulla on joku tosi luksustyylinen merkki, niin se pitää olla hyvin minimalistinen. Ja jos se on taas joku leikkisä, vaikka esimerkiksi joku just tämmönen niinku iloa tuova brändi, niin sit se voi olla joku vähän monimutkaisempi ja semmonen niinku tavallaan visualisoida enemmän sitä tarkoitusta. Joo, mutta tää on todella tärkeä vaihe. Mennään seuraavaan. Eli pidä yhteys ja pidä sun lupaukset. Eli jos sä haluat luoda yhteyden sun asiakkaisiin, sun brändin asiakkaisiin, sun firman asiakkaisiin, mikä on esimerkiksi, sanotaan, että sä seisot jonkun arvon takana. Että sun arvo on tämmönen, että sä seisot tämän asian takana, niin sit sun pitää kans seisoa sen takana. Sä et voi niinku yhtäkkiä vaihtaa sun brändin mielipidettä, kun sun asiakaskunta seuraa sen mielipiteen tai sen niinku asian takana, minkä sä seisot, niin ne seuraa tavallaan sua hyvin isolla osalla sen takia. Tee se brändin tarina ja se, minkä takana se seisoo, ja älä muuta sitä. Älä poikkea sitä, älä petä sun asiakkaille. Pidä sun lupaukset. Ja jos sä teet sun brändillä jotain, no sanotaan vaikka, että sulla on oikeasti hyvää palvelua, sulla niin sä lupaat hyvää palvelua, laadukkaita tuotteita ja sä oot niin laittanut sen visualisoinnin todella luksusmaiseksi, niin se ei oikein auta asiaa, jos sit toimitat todella niin aloitteellaan laatuista tavaraa. Tai taas jos sulla on jotain tosi tämmönen iloinen brändi, niin se ei oikein auta, jos sä sitten semmoista ei niin iloa tuovaa tuotetta sitten myyt. Eli sun pitää olla rehellinen ja suoraselkäinen ja pitää sun lupaukset sun asiakkaille. Se on tärkeintä. Mut joo, eikä tässä muuta. Jos te koitte tän jotenkin avuksi tai ajattelee, että tämmönen kontentti voisi auttaa teitä enemmänkin, haluaisitte nähdä lisää, laittakaa kanavatilaukseen, tykätkää videosta ja me nähdään seuraavalla kerralla. Ciao.